Hei vaan! Tällä videolla esittelen 3 premium-aloituspakkauksessa olevaa öljyä. Eli mulla on tässä piparminttu. Tosin aloituspakkauksesta poiketen, niin mulla on tässä nyt tämmönen iso 15 millin pullo, että siinä aloituspakkauksessa on 5 millin pullo. Sitten on toi lemon eli sitruuna. Ja sitten kolmantena orange plus eli appelsiini plus öljy. Aloitetaanpa vaikka tästä piparmintusta. Ja tämä on kyllä semmonen ihana pirtsakka energiapakkaus tämä piparminttu. Oikein tämmönen raikas ja virkistävä tuoksu. Kannattaa siis kaivaa tämä piparminttupullo esiin, jos on vaikka tarvetta semmoiselle lisää energisyydelle. Lisäksi tämä tuo positiivisuutta ja myöskin tällä on keskittymistä tukeva vaikutus, eli semmoisessakin tilanteessa voi tästä piparmintusta olla hyötyä. Tämä piparminttuhan sisältää menttolia, mikä tekee sen, että jos tätä piparminttuöljyä levittää laimennettuna iholle, niin sillä on viilentävä vaikutus. Eli vaikka esimerkiksi kesähelteillä voi olla ihan kiva levitelläkin tätä piparminttua vaikka. Tämä piristää mieltä ja raikastaa sielua, eli on ihan kokonaisvaltaisesti vaikuttava öljy. Tämä sopii myös hyvin esimerkiksi kylpy- ja suihkutuotteisiin. Ja diffuuserissa on ihana. Sitten tämä ravintolisäöljynä, eli niin piparminttu plus öljynä, niin tämä sopii myös sisäiseen käyttöön. Eli voi vaikka käyttää leivonnassa tai laittaa vaikka johonkin juomavetteen tai jonkin muuhun juomaan. Mutta joo, tää on kyllä semmonen oikein pirteä pakkaus. No sit otetaan toisena vaikka tämä sitruuna, eli lemon. Tämä on sitten taas semmonen kirpsakka, kirpeä, kirkas, raikas tuoksu ja tuo kyllä oikein semmosen niinku kesän ja auringon mieleen. Energisoiva. Tässä on sitruunapuun kuorta kylmäpuristettuna tässä sitruunaöljyssä. Näitä sitrusöljyjä käytettäessä kannattaa muistaa, että nämä on ominaisuuksiltaan fotosensitiivisiä. Eli se tarkoittaa sitä, että jos vaikka levität tämmöistä sitrusöljyä iholle, niin kannattaa välttää sitten suoraa auringonvaloa sille kyseiselle ihoalueelle. Eli jos vaikka kesäaikaankin käyttää tätä sitruunaöljyä, niin kannattaa laittaa johonkin semmoiseen kohtaan, että se ei niin kuin joudu siihen suoraan auringonvaloon. Tai sitten pitää niin kuin tarvittavan pitkän tauon sitten siinä auringonvalon menossa. Mutta tämä voi tosiaan lisätä esimerkiksi kasvovoiteeseen tai suihkukeeliin, antaa nuorikasta hehkua iholle, mutta tosiaan sitten kannattaa huomioida se auringonvaloasia, kesäaikaan varsinkin. Tämä on saatavilla myös plusöljynä ja mulla onkin tapana aloittaa päivä semmoisella sitruunavedellä. Eli laitan juomaveden joukkoon ihan ripauksen jotakin laadukasta suolaa ja sitten tipaan tätä sitruuna plus öljyä. Ja tämä sitruunahan on myös siivouksessa hyvä ja esimerkiksi Young Livingin Thieves siivoustuotteissa tämä sitruunaöljy on yhtenä ainesosana. Sitten kolmantena tämä orange plus eli appelsiini plus öljy. Eli tosiaan nämä plusöljyt on semmosia, että näitä voi käyttää sisäisessä käytössä. Eli vaikka ruoanlaitossa, leivonnassa, vielä juomavedessä, virtelöissä. Tätä voi vaikka
laittaa ninksia juoman sekkaan. Tääkin on semmonen ihana oikein aurinkoa pullossa, jos vois sanoa. Ihana makea hedelmäinen. Ja tää on appelsiinin kuoriöljy. Tää on semmonen nostattava ja iloisuutta lisäävä. Ja tätäkin voi käyttää ihonhoitoon. Mutta sitten tässäkin, koska tää on se sitrusöljy, niin kannattaa sitten huomioida se aurinko. Että ei suoraan sitten auringon valoon, jos on laittanut vaikka just kasvoille tätä. Tää on semmonen nostattava tämä appelsiini, eloisa ja energian tunnetta tuova. Ihana. Ja diffuuserissa oikein mainio, että se sopii monen muun öljyn kaveriksi sinne diffuuseriin. Eli kannattaa niin kuin ihan rohkeasti vaan kokeilla niitä erilaisia yhdistelmiä. Mutta tässä oli semmonen lyhyt esittely nyt näistä 3 öljystä. Kannattaa kokeilla näitä, jos et ole vielä kokeillut. Heippa!